som är vanhin biisi ja tota, semmoinen soundcheck biisi, semmoinen avausbiisi yleensä ollut. Ja se on ihan paska biisi. Hyvä paska! Hei, missä meidän soittajapojat on tähän suuntaan? Kosmo meni paska. Ai Kosmo on paskalla. Ei se ollutkaan. Mikä paska, mikä paska? Okei. No, me soitetaan nyt sitten kertauksen vuoksi yksi. Kiitos teille, helvetisti. Taakse.